Hei, ajattelin tehdä tässä pienen mainosvideon. Mulla oli nyt syyskuulla pieni ryhmä. Mä opetin klassisen vyöhyketerapian, eli korvasta hoitamisen, kämmenestä ja jalkaterästä hoitamisen taitoja ihmisille. Mä oon tosiaan kouluttautunut vuosia ja myös ollut opettamassa vuosia ja nyt sitten aloitan uudestaan tämmöisen kurssitoiminnan. Ja klassisen vyöhyketerapian kuuluu siis korva, kämmen ja jalkaterä, joista jalkaterä on se tärkein, eli fysiologian hoitaminen. Ja tällä kurssilla sillä on hyvät matskut, eli saat sitten allergiahoitoihin apua, vauvojen hoitoon, kipujen hoitoon, yleensäkin yleishoito rentoutumiseen, plus sitten siihen sisäelinhoitoon saat hyvät reseptit. Ja me tehdään paljon myös käytännön harjoituksia sillä kurssilla. Eli torstai-ilta, perjantai-ilta, lauantai, sunnuntai, koko päivät. Niin mulla tulee nyt toinen tällainen marraskuun 23. torstai siitä. Torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Tervetuloa, jos kiinnostaa tulla opiskelemaan kehoterapiaa ja se on hyvä alku. Eli jos sulla on jo jotain perusopintoja, niin mukava lisä. Vähän riippuu mitä sit haluat tehdä jatkossa, mutta joo, kursseista tuli hyvä palaute, eli mukava jatkaa ja tervetuloa ja sitten jatkokoulutuksia suunnitellaan sen mukaan, mikä tuntuu olevan tarve. Tervetuloa ja ota yhteyttä, mun puhelinnumero on 0407070217 ja kysy mitä haluat, voin lähettää sulle sitten ohjelman, koko kurssin ohjelman, jos kiinnostut. Moikka, kaikkea hyvää syksyä, moi!